Teresa, miksi sä höpöttelet? Koska mun aurinkolasit on hävinnyt. Aletaan etsimään niitä. Joo! Tulkaa mukaan. Minne? No tietenkin etsimään Teresan aurinkolaseja. Onks pakko? No on. Hypätkää kyytiin. Kuka toi on? Ei hajukaan. Moi. Keitä te ootte? Mä oon Fox, mä oon Milla, mä oon Jack, mä oon Lissu, mä oon Niko. Mä oon Teresa. Mä oon Sini. Ok. Teresan aurinkolasit on hävinneet. Minä voin auttaa. Sitähän me tarkoitettiin. Teresa, mikä sinulla on? Minä haluan minun aurinkolasini. Kyllä me ne jostain löydämme. Mistä sinä tiedät? Minä vain tiedän. Ei ole täällä. Vai onko? Ei. Ei ole täällä. Eikä täällä. Mä en edes olisi jaksanut tulla tänne reissuun. No sun nyt oli vaan pakko. Teresa, niin? Missä sä ne viimeksi näit? No, tietenkin uima-altaalla. Okei, hypätkää kyytiin. Mennään nyt sinne uima-altalle. No selvä. Joo, mä haluan nähdä minne se uima-allas. No niin, nyt tultiin tänne uima-altalle. Toivottavasti ne ovat täällä. No jos sinä ne viimeksi siellä näit, niin kyllä ne varmaan täällä on. Mä hyppään eka. Mäkin haluun. Ai sit mä en tiedä, haluanko mä tulla, kun mä oon kissa. Hei haloo, mäkin uskalla mennä tonne, koska mua ei haittaa. Ui, tää on kiva uimalla. Mä menen. En mä edes halunnut tulla vielä. Ui! Ei ne siellä oo. Mä en edes halua uida. No. Ihanaa. Hei oikeesti, Milla meidän piti etsiä, ei uida, vaan huvikseen. Mä näen jotain pinkkiä. Täällä! Mitä sä sanoit? Tässä. Kiitos. Kiitän Millaa, hän ne löysi. Kiitos Milla. Oletpa hyvä. Hetkinen. Nämähän ovat aurinkolasit, ei uimalasit. Niin. Kun olin kotona, niin minä vahingossa otin nämä. Niin muuten, aurinkolasit. Nyt minä taidan mennä kotiin etsimään uimalasejani. Tässähän ne minun uimalasit ovatkin.
Jätän nämä tilalle näiden sijaan. Näitä tarvitaan vain silloin, kun otan aurinkoa. Mutta näitä tarvitaan silloin, kun uidaan ystävien kanssa. Täältä tullaan. Wow, makeet uimalasit. Mut nyt tullaan. Okei. Onko hippaa? En mä jaksa, mä haluan ihan hyvin.